No ainakin ystävän laulusta nykyisin, mutta mä tunnen ystävyyden jo ihan lapsuudesta asti. Olen saanut pienenä Göteborgista kummipaketteja ja sen hyvän mä haluan jakaa, mitä mä olen silloin saanut pienenä lapsena. Se merkitsee sitä, että vaikka antaa, niin saa itsekin siitä paljon. Et mulla on paljon ystäviä, jos muistona on esimerkiksi muistikirja, mikä lapsuudessa on täytetty. Siinä on semmoisia, mitkä on edelleenkin ystäviä täällä. Tätä on kiva aina joskus lukea, että monella on nämä ystäväkirjat tallessa, eli muistikirjat. Ja tämä on mulla kallis aarre. Ja olen huomannut, että vieläkin lähes kaikki on mun ystäviä, mitkä on ollut silloin. Mutta et se, että mikä mulla on, nyt mä olen valikonnut yhden ystävän. Hän on tämmöinen 68-vuotias Oleg, jonka olen tuntenut noin 40 vuotta. Hän on näitä paluumuuttajia Inkerinmaalta. Ja olen nähnyt, millaisissa oloissa hän on siellä joutunut asumaan. Se oli rikasta aikaa kuitenkin hänelle, että hänellä oli mummu jo johdattanut hänet evankelis-luterilaisen uskoon ja lukenut Raamattua paljon. Ja kävivät salaa kirkossa tuolla hautausmaalla siellä Inkerin kelton alueella. Ja hän on todella tämmöinen oikein monivammainen. Hän on puhevammainen, ei pysty puhumaan, ei syö itse, ei kävele, ei mitään. Että hän on täysin autettava. Ainoa mikä hänen toimii on rystyset tässä käden päällä. Ja niillä hän näpyttelee pikkusen tekstiviestejä mullekin. No se on tosi haaste ollut iso sen takia, että kaikille ei ole esimerkiksi tietokonetta ja näppäinpuhelutkin on monella hankalaa. Ja sitten me säännöt on ollut tosi ristiriitaisia, että ei oikein tiedä mikä on luvallista ja mikä ei. Ystävä on semmoinen, joka huomaa pienestä silmän iskustakin tai pienestä soitosta, että nyt tarvitaan apua. Ei se tarvitse olla rahallistakaan apua kuin se, vaan että muistetaan. Ja esimerkiksi täällä, missä mä asun mettän keskellä, niin täällä on naapurit suurena apuna. Et eilenkin yhtäkkiä mä huomasin, että joku oli kolannut mun tieni. Että tämmöistä kivaa. Ja ne piipahtaa täällä usein huutamassa, että mitä kuuluu. Ja jos näkyy, että on sanomalehti monta päivää hakematta, niin ne tuo, että on kaikki hyvin.